Lappeenrannan pudotuspeliavauksesta ei latausta puuttunut. Avauserä tarjosi ankaraa säpinää, kiivasta nokkapokkaa ja peräti 10 jäähyä, joista 7 vierasjoukkueen jokereille. Erähallinnut Saipa sai palkintonsa vajaan 13 minuutin pelin jälkeen. Juri Kuznetsov teki Mika Skytän syötöstä taitavasti 1-0 maalin ja täpötäysi kisapuisto natisi liitoksessa. Saipalla oli vielä ensimmäisessä erässä mahdollisuudet johdon lisäämiseen, mutta erätauolla kotijoukkue hukkasi hurmoksensa. Jokerit pääsi peliin mukaan, vaikka Ivra Siin ei saanutkaan läpiajosta peliä tasoihin. Eero Somervuorelle Onnetar sen sijaan hymyili. Hän ujutti lätkän rysään Jussi Markkasen jalkojen välistä tovi ennen toisen erän puoliväliä. Paris Duffysin jatkettua jokerin maalilla varmaa linjaa lähdettiin kolmanteen erään 1-1 lukemista. Ottelun ratkaisuksi muodostui osaltaan yksi Pasi Saarelan 4 jäähystä. Delmä Tävys rankaisi heti kolmannen erän ensimmäisellä minuutilla ja Tero Hämäläinen taiteili Saipan johdoksi jo 3-1. Helsinkiläisestä ei ollut vastaamaan, vaan 2 aiempaa lappeenrantalaisosumaa syöttänyt Pasi Määttänen kruunasi Saipan supererän 4-1 maalilla. Jokerit pääsi siihen peliin mukaan ja onneksi ne ei sitten saanut enempää maaleja tehtyä siinä ja kolmas erä taas päästiin omaan peliin hyvin. Ja jokerien voittaminen on tuttua puuhaa, tämä oli jo 5. kerta tällä kaudella. No joo, että hyvin ollaan saatu oma peli kasaan näitä vasta. Tervetuloa otteluun Saipa Jokerit, jossa halli oli jo loppuun myyty vajaa tuntia ennen ottelua. Maalittoman avauserän jälkeen Jokerit pääsee pelaamaan toisessa erässä ylivoimaa ja Juha Lindin ohjaus menee verkon perille ja näin Jokerit johtaa 0-1. Tämän jälkeen Saipa kuitenkin jaksaa yrittää. Mika Kauppisen veto sujahtaa Paris Duffysin hanskasta maaliin ja näin peli on 1-1. Juha Lind menettää keskialueella varsin helposti kiekon. Pasi Määttänen pelaa uhrautuvasti loppuun. Ja näin Saipan 2-1 maali vie joukkueen ensimmäisen kerran ottelussa johtoon. Ja tästä lähdettiin ottelun kolmanteen ratkaisevaan erään. Mikko Myllykosken lämäriä voi ihalla hidastuksesta. Saipa johtaa 3-1. Rajut otteet leimasivat ottelun loppupuolta. Jukka Tiilikaisen otto puhuttaa. Tästä tulee vain 2-minuuttinen. Jokerit pelaa lopun ilman maalivahtia. Ysra Siin veto kaventaa 3-2, kun runsaus 1,5 minuuttia on jäljellä. Ja jälleen Duffys pois. Ja aloitus Markkasen päädyssä, jonka Jokerit voittaa. Ja tästä tilanteesta Janetski tasoittaa pelin 3-3, kun vajaa 0,5 minuuttia on jäljellä. Ja näin ottelu viedään jatkoajalle. Jatkoajan sankariksi nousee Saipa ja Iiro Järvi yhdessä Juri Kuznetsovin kanssa. Kuznetsovin veto uppoaa maaliin ja näin Saipa voittaa 4-3 jatkoajalla ja otteluvoitot ovat lappeenrantalaisille 2-0. Tässä ottelussa Ville Immonen vei Saipan 4-2 johtoon toisessa erässä. Kimmo Rintanen kuitenkin kavensi välittömästi 3-4, mikä jäi toisen erän tulokseksi. Ratkaisun iski sitten Saipan Tero Hämäläinen tehden 5-3 ylivoimamaalin Saipalle ja vieden joukkueensa jatkoon voitoin 3-0. Juha Lindin kavennus viimeisellä minuutilla toi vain loppunumerot 5-4. Paljon on puhuttu tästä bisneksestä jokereissa. Onko tämä suurempi tappio jokereiden imakolle vaiko urheilullinen tappio? No mä tiedän, eikö tämä nyt vähän molempia? Totta kai kun häviää ja menettää rahaa, niin silloin on molemmat kyseessä. Se on ihan selvä, mutta tästä on hyvä parantaa ensi vuodeksi.